No niin, lähdetään katsoa vähän Laihian koulureittejä, pyörätien paikkoja ja suojateitä. Joo, eli pyöräilijä tuli tuolta risteykseen ja huomasi, että on kolmio, hyppäsi pyörän päältä pois, taluttaa, eli muuttuu jalankulkijaksi. Ja nyt kun suojatielle astuva jalankulkija on tulossa, niin kaikkien ajoneuvojen pitäisi sitten tässä Laihiantiellä väistää sitä jalankulkijaa, joka tuolla suojatiellä kulkee. Ja sitten pyöräilijä jatkaa pyörällä matkaa kohti koulua. Eli ollaan tässä yläkoulun ja lukion kohdalla. Eli tässä on perinteinen pyörätien ja ajoradan risteys. Eli aina kun pyörätie risteää tuohon ajorataan nähden, niin pyöräilijä on ajaessaan väistämisvelvollinen. Eli pyöräilijän pitää väistää tätä ajoneuvoliikennettä, mikä tässä tiellä kulkoo. Mutta nyt taas, jos se pyöräilijä muuttuu jalankulkijaksi, eli taluttaa pyörää suojatielle, niin silloinhan tietenkin suojatielle astuvaa jalankulkijaa pitää tämän ajoneuvoliikenteen väistää. Joo, eli tässähän sellaisia vaaratilanteita on syntynyt, että se pyöräilijä ajaa tuolta pyörätietä aika kovalla vauhdilla tähän risteykseen, eikä ole aikomustakaan väistää. Ja autoilija, joka tulee tuolta 30, vaikka nyt tuolta kirkolta päin, niin se tulee niin yllättävä se tilanne ja vaaratilanne, että se pyöräilijä on vaaraksi jäädä alle. Eli se olisi hyvä, kun se pyöräilijä hidastaa, taluttaa, niin silloin kaikilla osapuolilla on sitä aikaa. Ollaan Isonkylän risteyksessä. Ja nythän autoilijalla on tämä väistämismerkki eli stoppimerkki. Ja nyt kun tämä stoppimerkki on ennen tätä pyörätietä, niin nythän se pyöräilijä voi ajaa ihan sillä lailla varovasti tätä pyörätietä pitkin. Ja tämän autoilijan nimenomaan pitää väistää sitten sitä pyöräilijää. Ja edelleen tietenkin se suojatiesääntö on voimassa, eli jos jalankulkija astuu suojatielle, niin suojatielle astuvaa jalankulkijaa pitää väistää. Pyöräilijä tulee tähän Isonkylän koulun kohtaan ja tietenkin tässä on ihan puhdas suojatie ja nyt kun hän on jalankulkija eli taluttaa, niin ajoneuvoliikenteen pitää väistää tätä jalankulkijaa, joka siihen suojatielle astuu. Mutta jos se pyöräilijä ajaa, niin silloinhan se on kyllä pyöräilijän vastuulla ja väistämisvelvollisuus. Eli suositellaan kyllä taluttamista ehdottomasti. Joo, eli nämä kevyen liikenteen säännöthän on voimassa tietenkin joka paikassa samanlaisissa risteyksissä. Eli ei se kosketa vaan nyt tietenkään Isonkylää ja Kirkonkylää, vaan ihan missä tahansa näitä samanlaisia tilanteita ja risteyksiä on. Joo, eli nyt kun syksy on tulossa ja pimiät ajat lähestyy, niin pyörässähän pitää pimien aikana käyttää näitä ajovaloja edessä ja takana. Ja sittenhän on, niin kuin näette, on hyvä heijastin tässä pukimessa. Ja kypärässäkin voi myös käyttää sitä ajovaloa, jos ei pyörässä itsenäisesti ole sitten kiinni. Ja kypärähän nyt on ehdoton väline, jos tulee joku onnettomuus, niin se kyllä pelastaa ihmishenkiä.